Heitäs kaikki maan backpäin jäljät kuin siellä neighbor. Ja mä en tiedä mitä naapuri äsken teki, mutta se jotain leikki TV:llä tai jotain yhtä outoa, mutta tutkiminen lentäen jatkuu jälleen. Ja viimeksi me tutkittiin aikanaan niitä skenejä, missä oli erilaisia juttuja. Esimerkiksi se kolariskene ja se sairaala, ei sairaala me ei tutkittu vielä. Tässä me tutkitaan, mutta ihme junarataskene. Ja nyt mä haluan saada uudelleen sen kolariskenen. Naapuri, minne menet? Tule tänne. Hello. Mä sain jonkun ihan uuden alueen. Mata. Joku juoksi tuo ikkuna ulkopuolella. Naapuri. Minä kuulen. Oho, naapuri, mitä sä kaivat siellä? Mä näen itse asiassa, että se joku on täällä. Okei, no täällä on säkki pimeää kirjaimellisesti. Hello! Pelottavaa! Täällä kuuluu hautauskirkon ääniä. Oi. Mitä tää tapahtuu? Täällä on isot kengät. Hello, neighbor! Eikä se oikeesti... Okei. Se taitaa... Okei. Toi oli super random. Mä haluan takaisin sinne. Mutta nyt lennetään ja tutkitaan, näkyisikö täällä kenen kanssa naapuri tulee pian tappelemaan. Jos naapuria näkyy täällä missään. Hello neighbor. Hei neighbor. Siinä sä oot jo valmiustilassa odottamassa, että me päästään tappelemaan. Tai sä pääset tappelemaan jonkun kanssa. Okei, eli kenen kanssa tuu tappelee täällä? Täällä ei näy ketään tai mitään, kenen kanssa tappeista, vaan se just silleen, olen valmiina. Entäs mä otan sun TV:n tästä ja sit mä otan niinku tälleen tonni ja sitten pöytään mä voin ottaa. Miks mä voin ottaa tää pöytää? No mä otan tän TV:n. Sitten mä otan jotain näkyviä asioita. Katsotaan näkyykö se demossa, että mä oon ottanut ne näkyvät asiat ja tiputtanut vaikka tähän. Tästä tulee ihan mielenkiintoinen testi. Noin. Oi, kyllä vain. Ne näkyy siellä, toi TV ja kaikki. Mitä ihmettä. Ihan siistiä, että ne näkyy siinä. Vaikka aika outoa, että ne näkyy siinä. Tää peli ei ilmeisestikään halua, että mä pääsen kumpaankaan pikkupeliin, joten. Kai me sitten tässä välissä tutkitaan jotain muuta interesting juttuja. Mutta niin kuin te näette, täällä on muuten popoja. Tässä kun mä oon juoksenut, mä oon huomannut monta asiaa. Tässä on pojan kengät. Tytön kengät, so cute, ja vaimon kengät, ja naapurin kengät. Ja sitten tässä on naapurihattu ja sen pojan hattu. Eli toisin sanoen, naapurilla on perhe, ainakin ollut, mutta sitten kolari kävi ja jotain tapahtui, ja mua häirittää, kun mä saan sitä skeneä. No niin, nyt me ollaan täällä kentässä 3, ja operationina olisi tutkia tää paikka läpi kotaasin, koska tätä me ei olla nyt tutkittu tässä uudessa päivityksessä. Ja se meinaa vain sitä, että täällä on varmaan paljon salareita. Mikäs tämä on? Elkana täällä on. Jostain syystä se kirja on täällä. Näekö mä sen sisälle? No en näe, se on tyhjä. Ja jostain syystä se kirja on tuolla. Sitten on joku Rauduv. Täällä on joku sähköshommel ja tuolla on kello. Ei, täällä on tällainen iso ropelli, jonka tarkoitusta ei tiedetä. Täällä on lentäviä, leijuvia savupiippuja ja paljon tommosia huusseja. Täällä näyttäisi olevan mitään kauhean erikoista ainakaan toistaiseksi, mutta tuolla on jotain vihreää. Ahaa, joku kasvattaa tomaatteja niinku naapuri konsanaan. Meinaako tämä jotain? Tomaatteja katolla. Naapuri, ootko sä täällä jossain kenties, kun täällä on tomaatteja katolla? Sehän on sun tyylistä laittaa tomaatteja katolle, ei mun tyylistä. Meidän talonkaan tuskin on tullut mitään uutta. Mikä tää yläkerta muuten on? Tämä on vain yläkerta. Okei, tämä on vain yläkerta, täällä ei ole mitään. Mitäs me kattais ikkunasta vähän silleen? Hetkonen. Jos mä näen oikein. Mä näen jotain tosi ohvat. Täällä on sähkövipu. Miksi sähkövipu? Mitä teki? Täällä on sähkövipu. Mitä se vipu tekee? Mä löysin oikein salarin. Täällä on sähkövipu, joka tekee tälle talolle jotain. Tai jollekin. En mä tiedä, millä se tekee mitä. Mutta täällä mä näin tuolla yhdessä paikassa jotain. Mä jaksan lentää... What? Okei, siellä on naapuri. Mä jaksan lentää sinne, jos mä näen jotain erikoista, mutta...
Naapuri on siellä ja mua kiinnostaa tosi paljon, mitä toi vipu tekee. Siellä on vipu, missään ei näy menevän mitään johtoja. Onks täällä johtoja? Se menee, se on niinku tossa kaapin seinällä. Tästä talosta ei mene mihinkään johtoja. Kaipa se ei sitten ole mikään, mut se naapuri! Naapuri, mitä teet täällä? Mä luulen, että on joku betojen ja alfojen oma juttu, mutta nähtävästi naapuri on koko pelissäkin katolla. Ei toisaalta naapuri vainoaa meitä. Ja mua mietittää se uusi skene. Se skene, minne mä en enää millään pääse jostain kumman syystä. Naapuri hautas siinä jotain jonnekin. Sitten me oltiin joku mini pieni ja se lopulta otti meidät sieltä tuolin tai pöydän alta. Mitähän se mahtaa meinata? Hello neighbor! Sinä kuitenkin oot täällä. Tällä kertaa sä et naureskele. Sä oot todella kyllästyneen näköinen. Naapuri näyttää erittäin kyllästyneeltä tähän tilanteeseen. Harkitteko sä jotain itsemurhaa vai miksi istut täällä? Se huokailee täällä katolla yksin. Laitoiko sä mulle sen kirjeen, kun sä kyyläät mua täällä? Onks tässä nyt jotain ongelmia, naapuri? Vai onks tässä sitten joku semmonen teoria, että tää peliukko, vaikka pelinimi onkin Hei naapuri suomeksi, että peliukko olisikin naapurin poika, ja sitten se jostain syystä napattiin tai jotain, kun naapurin vaimo kuoli. Sitten naapurit saan meidät pysymään siellä. Tai sit siinä on jotain, että me ei koskaan oltu naapurin poika, vaan me oltiin naapuri naapurille. Eli naapuri menetti lapsensa, sit se halusi adoptoida mut, mutta mä en halunnut adoptoitavaksi, joten se yritti pakottaa mut väkisin. Mikä piste sulla on päässä? Sulla on joku piste päässä ja se häiritsee mua tosi paljon, mutta tossa on vähän uudenlaisempi teoria, mutta joo, tämä on hyvin mielenkiintoista. Miksi naapuri on täällä? Naapuri, tää ei oo kyllä oikea paikka sulle niinku istuskella, eli et sä laittanut sitä kirjettä mulle, mutta jos sä et laittanut sitä, niin kuka sen laittoi? Interesting. Ja mikä se vipu oli? Kai se vivulla nyt joku tarkoitus on täällä, eikä vaan, että joku vipu käännetään, sitten ei tapahdu mitään. Tutkitaan tää koko talo nytte ensinnäkin, koska täällä varmaan on jotain, nää vanhat salarit, tutkitaan ne, jos niissä on jotain uutta. Eli täällä on tää talia, täällä on tämä, täällä ei oo mitään. Hei! Mun kultaisen omenan siemen oli tuolla sohvalla. Mitä ihmettä? Eikö se ole enää tuolla katolla? Eikö se ennen ollut tuolla katolla se siemen? Sitten tänne tosiaan pääsi sen gramofonin avulla tänne katolle. Onks täällä mitään? Enhän siemen oli täällä. Nyt se ei enää ole täällä, ylläri pylläri. Ja sitten täällä joku tällainen täyttävältään tempputornilta tällä hetkellä. Tää on patterikin. Näyttää siltä, että tänne voisi kiivetä. Tää oikeasti näyttää temppuradalta. What is this? Eiks tää oo semmonen... Oho. Eiks tää oo semmonen... Miks mä oon lamppu kädessä? Semmonen rengaskeinu, mikä sidotaan puuhun, että siinä keinutaan onnellisena. Jos tää on sellainen, niin tää viittaa varmaan jotenkin sen lapsiin tai jotain vastaavaa, kun miettii, että sillä oli kaksi lasta. Ja no, minkä takia se riippukeinun juttu on täällä? Miksi se on katolla tuulimyllyn päällä? Onks joku keinunut tuulimyllyn päällä? Vaarallista touhua. Ihme, että naapurilapset on hukassa. Mennään tutkiin tää järvi sitten seuraavana operaationa. No täällä ei näyttäisi olevan kauheasti mitään uutta ainakaan. Täällä on nää samat kuin viimeksi, toi pizza-auto on tuolla, mutta oliks nää tavarat silloin viimeksi täällä? Täällä on gramofoni, täällä on levy. Hyöp. Hihi. Levy, gramofoni, onko tää hyvää musiikkia? Voiko tää laittaa tää soimaan silleen? Noin, soimaan siihen. What? Ei mun siemen! Siemen, sinä et saa kadota minnekään, minä tarvitsen sinua. Ja täällä veden alla, no täällä ei yksinkertaisesti mitään. Hyi, kauhea ääni. Täällä on iso kokoinen, herra Hai, missä sun naama on? Tämä on jo loukkaavaa, missä herra Hai naama on? Mitä ihmettä? Sillä ei sitä ropelliakaan täällä. Tämä on jo laiskaa touhua. Jos mä toisin sun veljen tänne, hän olisi kauhuissaan. No entä tää pizza-auto? Onko täällä pizza-autossa mitään ihmeellistä? Tuolla menee lisää pizza-autoja. Täällä porukka tykkää pizzasta. Minkä takia tää pizza-auto on crashannut tänne veteen? Täällä ei oo ketään tai mitään. Täälläkään ei oo ketään tai mitään. Okei. Jos mennään oikein, tuolla toisella puolella savuttaa myös jotain.
Tämä on mielenkiintoista, mikä siellä savuttaa. Mutta näistä tutkitaan nämä veneet, koska näissä veneissäkin saattaa olla jotain. Tämä söpö kanootti näyttää erittäin tyhjältä. Kyllä vai se on tyhjä? Entä tämä toinen? Siellä on jotain. Ei kun jaa, se oli penkki. Täällä ei ole mitään. Hieno kaarnalaiva. Äläkiit. Mutta nyt mennään tutkimaan, mikä tuo savuttava asia tuolla vähän kauempana on. Koska se näyttää vähän... Se voisi olla auto, mutta kenen auto se on, jos se on auto? Se ei taidakaan olla auto. Mikä toi on? Mikä lentävä avaruusolio jo alus tämä on? What is? Onks tää? Hei, tää on satelliitti! Satelliitti on tippunut taivaalta. Tämä on jo cool! Ei tässä ole jotain omituisia kuvioita. Ja... Tai mä en tiedä, onko satelliitti, saattaa olla joku antennikin. I don't know what is it, mutta... se on joku antenni. Ei se olekaan satelliitti, mutta antenni kuitenkin. Mutta miksi se on täällä? Mistä se on tippunut tänne ja miksi se on tippunut tänne ja miten se liittyy mihinkään? Muuta kuin, että jotenkin siinä kulkee sähkövirta vieläkin, vaikka se on tippunut veteen ja irronnut siitä, mikä siihen sähköä tuottaa. Mikä talo tuolla on? Todella omituisella toi puikulat valkoinen talo tuolla. Ja täällä ei näyttäisi olevan mitään, mikä kertoo meille tuon satelliitin tarinaa. Okei, se on varmaan sitten tippunut taivaalta. Ei kun niin joo, eikö tää ollut se ihme lastenkoti tai joku vastaava tää place, tää iso omituinen talo? Olisikohan täällä jotain vihjeitä liittyen niihin naapurin lapsiin täällä talolla, koska... mun siemen! Oh no! Tule takaisin siemen! Minä voin hukata sinua nyt. Ja täällä onkin sitten se lappu niistä naapurin lapsista, ja nämä näyttää ihan niiltä samaisilta pahviukoilta, ja niin kuin ne onkin, ne veikkaisisin ainakin. What? Eikö tässä pitäisi lukea... mä luulen äsken, että se luki sospital, mutta soktipal, eli sairaala. Täällä se traaginen tapahtuma tapahtui. Naapurivaimo depaasi. Ja näissä autoissa ei ole ketään taikka mitään. Onko tässä sairaus jotain juttuja? No ei tietenkään, että sairaala on tyhjä. Mitä mä oikein odotin tältä peliltä, että täällä sairaus olisi oikeasti jotain? Mä olisin vaan halunnut jotain salareita tai jotain siistiä tai jotain uskomatonta tai... näettekö te mun varjon? Mä oon yhtäkkiä vartaloton lentävä lappu. Mun jalat katos, mun ukko katos, mä oon vaan lentävä lappu. No tää naapuruston tutkiminen jatkuu, seuraavana kohteena on kirkko, joka on tuolla metrien päässä. Hautausmaa lähestyy, onkohan täällä mitään liittyen naapurin vaimoon? Tästä tulee oikeastaan mielenkiintoista, koska naapurin vaimo oletettavasti se kuoli, joten olisiko täällä joku hautakivi, hetkö tuolla hautakivi, missä on ulkonäköisiä juttuja? Hou hou hou! Onko täällä muualla jotain? Kautta nämä kaikki läpi ennen kuin mennään siihen hautakivelle. Ei näyttäisi olevan, kaikki muut on vaan tällaisia kiviä, mutta tämä yksi kivi on erilainen ja siinä on kuolleen naisen tai jonkun naisen juttu, joten tässä on naapurin vaimon hauta. En tiedä, onko se cool vai ei, koska naapurin vaimo on kuollut, naapuri on so sad, mutta tää on siistii, sillä oikeasti on hauta täällä. Eli nyt on todistettu, että naapurin vaimo kuoli. Koska se kuoli, niin teoriassa on vielä iso aukko siinä, että mitä niille lapsille tapahtui. Koska jos vaimo kuoli, kuka nappasi lapset ja miksi nappasi lapset? Ja tämä talo on tietenkin ontto niin kuin aina. Pöh. Onko täällä kirkossa jotain ylläripylläreitä? Muuta kuin tuo hautakivi, joka on aika cool lisäys täällä. Okei, tämä kirkko on virallisesti ontto. Matka jatkuu tuolle tikulle, mikä tuolla on, koska se näyttää omituiselta jotenkin. Siinä on, se ei ole kokonaan valkoinen, siinä on jotain kultaista. Ennen se oli kokonaan valkoinen, nyt sille on tehty jotain. Minä huomaan, että sille on tehty jotain omituista. No niin, siinä on jotain erilaista. Siinä on
Kultaa! Ennen tässä oli semmoinen pallo tossa ja hetkonen, siinä pallon tilalla on joku kuvio. What is that? Ja siinä on kaksi kättä, jotka kättelee. Okei. Okay. Mitäs tää mahtaa meinaa? Täällä on kaksi kättä, jotka kättelee. Tää on kullattu. Tässä on joku härpäke. Tää on kuitenkin ontto sisältä, mut siinä on joku tommonen härpäke ja... Mä en tiedä, mitä tää meinaa tää juttu. Et niinku, mikä tän idea on. Mutta... Ei kai siinä mitään tärkeää ideaa on muuta kuin, että on tää hieno... Hieno koriste, jota voi sitten ihailla silleen... Humpa beautiful! Omituista sanon minä. Miksi siihen on pitänyt saada ulkonäköä, kun se ei edes niinku kai meinaa mitään? Tai enää mä tiedän, meinaako se jotain. Siinä on kaksi kättä, joka kättelee. Ehkä se meinaa jotain, ehkä se ei meinaa mitään. Mutta nyt mennään tutkimaan lisää naapurin läheisiä taloja. Tai ylipäätänsä näitä taloja, koska niissä saattaa olla jotain, kun täällä on se yksi salamyhkäinen talo, jonka pihassa on jostain syystä tavaroita aina. Niin kai täällä on jotain muitakin taloja, joissa on jotain tavaroita tai vastaavia omituisia asioita. Hoi oi, hetkonen. Täällä on tällainen keinu, niin kuin naapurin siellä katolla. Mitä ihmettä? Tää sama keinu. Hetkonen, tää on tää talo. Tää on tää omituinen talo. Täällä on tää keinu. Täällä. Ja se on naapurinsa tuulimyllyn päällä. Täällä on kauppakärryt. Täällä näin. Täällä on romua ja tuoleja roskis. Täällä on... Hetkonen. Näinkö mä oikein? Näettekö ton kuvion tossa? Toi näyttää siltä, että siinä olisi joku ihminen. Mä en tiedä, huomaatteko te, mutta... Tossa on pää. Tossa noin. Sitten tossa on silmä. Tossa on toinen. Siinä olisi tässä mennyt jotain tommosia juttuja. Mä näen siinä ukkelin. Mä en tiedä, miksi mä näen siinä ukkelin, mutta mä näen siinä ukkelin. Mä näen siinä kaksi ukkelia. Tää on creepy. Onko se tarkoituksella? En tiedä. Tää on super creepyä. Sen postilaatikossa ei oo mitään. Mut sillä on kiikarit. Sillä on hattu täällä ja koripallo. Onkohan tää mustelläikän koti? Ja mustelläikkä olisi kidnappannut ne lapset. Sitten olisi niinku kiikaroinut naapuria silleen, ettei naapuri missään nimessä löydä niitä lapsia. Koska tää on ainut talo naapurustossa, missä on pihalla tavaroita. Ja se on todella omituista, että tää on ainut, koska se ei tavallaan meinaa mitään, mutta tavallaan se meinaa jotain. Sen on pakko meinata jotain. Mä epäilen mun teorian mukaan, että tää on mustelläikän talo, koska siinä on auto. Siinä on tommosia lastenhärpäkkejä, toi sama rengaskeinu. Tämä meni monimutkaisen omituisen mielenkiintoiseksi, tämä touhu. Kertokaa omia teorioita siitä talosta, mua nimittäin kiinnostaa. Mä tykkään lukea teorioita, joten antaa palaa, antakaa niiden sormien kirjoittaa, mitä mieleen tulee. Onks tässä talossa jotain, tässä naapurin viereisessä talossa? Onks täällä mitään? Onks tää hetkonen? Mitä sun postilaatikos on? What it is? Mä voin ottaa sen postit. Mitä ihmettä? Jos me mennään vaikka maahan. Mä oon vieläkin jalaton ukkeli, joka leijuu ilmassa, mutta mä oon kiinnostaa, mikä tää on. Mikä tämä on? Se näyttää siltä, että siellä olisi joku paketteja, jonkun paketin sisällä joku tiiliskivi. Ja sitten se näyttää, että siinä olisi joku suklaalevy tai joku vastaava. Eiku se näyttää taulu? Auto! Se näyttää taululta jonkun paketin sisällä, I don't know, näyttää vähän omituiselta narupaketilta. Entäs me koittaa antaa tää naapurille, vaikka meillä onkin nyt näkymätön lapsi, mutta annetaan se naapurille. Naapuri, älä välitä, mä laitan sulle postia. Hei, no mä just sanoin sulle, että älä välitä, mä oon näkymätön, mä oon postin kantaja. Minä haluan laittaa postin sinulle. Ja osaisin silleen, että voiko roskiksella lentää? No roskiksella ei voi lentää, te näette tästä muodosta jo, että sillä ei voi lentää. Se ei niinku millään muotoa voi enää tehdä mitään. Ja täälläkin on yksi NS-todistusaineisto, että sillä ei voi lentää sitten se yhden päivityksen. Tässä vaikka tuossa lukeekin Sartnek Flyfing Certified. Jos mä muistan oikein sen lukiota, että flying, niinku lentäminen roskakannuilla kielletty. No niin, me ollaan nyt täällä kellarissa. Täällä mystisessä uudessa kellarissa, jossa homma alkaa mennä kiinnostavaksi. Sen verran kiinnostaa, me mennään nyt seinän läpi. Okei.
Täällä on kirjaimesti säkki pimeää ja sen läpi ei ole mitään tutkimisen arvoista ilmeisesti. Mun on nyt pakko ottaa tää kauhean metelöinen TV, koska täällä ei ole mitään muuta valoa. Olen pahoillani korvillenne. Ja no niin, musteläikkä. Näytä itseäsi vähän. Ei sussa oikein mitään kiinnostavaa, sä oot toi musta hahmo, joka blömblähtelee siinä niin sanotusti. Mitäs täällä on? Täällä on säkkipimeää. Kirjaimesti täällä on säkkipimeää. Täällä ei ole mitään, tää on tyhjä huone. Okei, nää alueet missä oli... Hetkonen, täällä on lattiaa. Ooo, creepy. Kuka täällä hengittää? I don't like this very much. Pelottavaa hengitystä näyttäisi olevan joka puolella. Mikäs tämä paikka on? Taas hengitystä. Hengitys! Kuka olet? Kuka olet hengittäjä? Selviääkö se koskaan vai oletko sinä vain ääniefekti täällä käytävällä? Okei, se on vain ääniefekti käytävällä tyhjyyden keskellä. Eiku jaa. Eihän mun tarvitse periaatteessa, mä vaan lennän täältä, mä unohdin, että täällä on tää sokkelo. Tuo semmonen, ai niin joo, täällä on tämä sokkelon poikaanen. Ei mä pääse täältä vaan juoksia siihen, uii, pumba bambue. Metsi juoksee, metsi menee tänne, mä lennän tänne niin kukaan ei pysty aloittamaan tätä skeneä, hohohoho. Hei, tuo näkyy tommonen talo. Okei, täällä on taas tommoset sermit. Tää on tää feikkitalo jälleen kerran. No aloitetaan tää skene. Naapuri, I'm ready. Hello neighbor. Älä tuu pussaamaan mua. Se ovi on tuolla. Se tunnet, kun se ovi leijuu täällä omia aikojaan. Joo, naapuri. Sua ei tarvitse kaunis pyllistysasento, ystäväni, tuttavani. Kaunis ääni ja se ovi leijuu täällä. Tää ovi näyttää niin randomilta, kun se on tässä, olen täällä yksikseni. Entäs me avataan se? Me voidaan avata sitä. Toi näytti maailman randomimmalta oven sulautumiselta, mutta ihan kuinka vain. Täällä on tämä, tän on vaikea päästä. Täällä on tää, Täällä on tää lopputalo, lopetustalo, joka ennen aikojaan bukasi. Siinä ei ollut ovea, niin kuin mä seitin silloin kunnon pelivideollakin. Noi, miksi tää jotenkin erilailla vai mikä tän idea on ikinä edes ollut? Kun tässä pystyy joskus se on seisomaan niin kuin näistä, laittaa se päälle näissä, se mikä tän idea on? Miksi tässä voi juosta näin? Pitäisikö soittaa musiikkia tai tehdä jotain muuta yhtä omituista? Mä en pääse, oh my god, mä en pääse tätä kyydistä enää pois! Naapuri, mä en tiedä mikä tän vinyllevyn idea on, mutta tää pyörii lujaa. Ei kuulu mitään musiikkia, mutta minun pääni on sekaisin. Mut joo, vielä tähän pään sekoitukseen, että eiköhän tää episodi tältä erää tässä. Ihan mukavasti löydettiin jotain mini-skini-salaisuuksia. Mun on pakko sanoa, että mä toisin mulla, että mä olisin karusellis. Pakko katsoa näin. Niin. Löydettiin miniskidisti salareita ja tälle, joka oli ihan jees. Vanhat jutut on muuttunut vähän erilaisemmiksi joissakin paikoissa ja tälleen, mutta jos et ole uusi kanava, muistakaa käydä klikkaamassa ja klikkaamassa nimimerkkiä ja katsomassa tää sarja alusta asti, niin näette vähän tätä kunnon juota, ettei vaan tutkimista. Ja muistakaa se mati. Mennään taas ensi videolla episodiossa tältä erää. Moikka!